Ja niin lähtee kauas, jättää taakseen, vaan kantaa mukanaan, hipaisee itsekkyyttä. Kumarus yleisölle esirippu huokaa, niin yksi ovi opettaa pinnallisuuden. Ei voi nähdä askelparia, jos mukana on vain kaksi jalkaa. Kantaako valittu aikajana? Ei. Niin yksi metsikkö opettaa tottelemattomuuden. Äänitulva virtaa ja soljuu, kertoo meille kuinka nopeasti voi kadota. Hetket tuovat tunteet ja käytöksen. Minä en ihan ole löytänyt omaa yleisöäni, siksi laitan itse valon heittimen päälle. Kulman takaa juoksee oppi minästä, tottumalla kuiskimaan totuudet ja näytelmät kuiskaajan penkiltä, kuiskaajan aukiosta. Lopulta nousten jo itse lavalle, vain ampuakseen itsensä.
Opittu avoimuus saa kenet vain tärisemään, joko on vihattu tai valheisiin rakastuttu. Kasvot sulaa, niitä ei enää erota, eikä muista, oliko niissä ikinä mitään hyvää. Kädet kirjoittaa vereslihalla kirjeen, maahan valuneista ruosteen paloista taulu tekee ihmisen. Näyttelijä. Minä en ole hullu, olen näyttelijä. Minä uskon, että jokainen, joka paloittelee itsensä ja jakaa osaset kaikille, kutsuu sitä taiteeksi itseilmaisuksi. Jokainen kuolee ja ehkä unohtaa palat, joista koostui. Oppiiko tietämättömyyden ja nöyryyden? Kohteliaastikko? Niin kohteliaasti, ettei olo ole aivan avuton. Minä opin pohjoisesta suhtautumiskyvyn, lännestä tietoisuuden. Minä opin takaa iloisuuden, edestä väkivaltaisuuden. Minä opin olemuksen. Mm-hmm.